Moikka. Moro. Pojat tai herrat. Ootteko te vielä poikia? Kyllä, joo. Pojat on aina poikia. Ikuisesti. Joo. Ei herroja ainakaan. Mm. No, mikäs melkein 30 vuotta nyt tällä kokoonpanolla takana. Voiko mitään, mikä on semmoinen paras kommellus, mikä on jäänyt mieleen tässä? Ei parasta varmaan pysty sanoa. Niitä on niin järjettömän paljon. Järjettömän moni. Enemmänkin kommelluksia kuin mitään muuta. Niin. Siitä on myös tämmöisiä kommelluksia, että se on niin kuin suunniteltu ja onko nyt sitten kommelluksia tai jotain tämmöisiä jäyniä, vedätyksiä, tällaisia tietysti on. Kyllä ne on dokumentoitu aika hyvin, 10 vuotta sitten ilmestyi sen historiikkiin, niin siellä on. Muistan elävästi, kun oltiin jossain keittiössä ja Timo kaatoi litran piimaa ja tapsan päähän. Vaikko se maitoa? Mä en muista. Joo, niin tää todella. Mä en ymmärrä, missä sulla tää tuli nyt ekana mieleen. Mä muistan, että se on jäänyt Ivalosta Inarissa. Ja jotain pientä, hyvin vaatimatonta sanaharkkaa oli, niin se kaatoi tyynen rauhallisesti. Niin kuin saattoi olla piimää tai maitoa päähän. Ja mä odotin, että se saa kaadettua sen koko litran. Ja sitten vasta Miksa ja ketä se nyt oli, sai pidäteltyä mun, ettei tapahtunut pahempaa sitten. Niin tätähän se. Keskellä yötä. Keskellä. Joo, ja muistaakseni jotenkin samoihin aikoihin oli tämmöinen, vaikkei nyt edes meneistä mitään pahaa, mutta Hiskihan oli aivan mainio mies, Salomaa Heikki, 9 vuotta sitten jo edes mennyt, niin se välillä myös vähän äkkipikana, jotain pientä huuleheittoa ja vähän pientä eripuraa jossain Mäntyharjolla jäi mieleen ekoja runteja, jos on 8-luvun puolivälissä, niin sain just väistettyä, kun Hiski heitti sen täysinään sen erittäin painavan tuopin, niin näin, osu seinään tuohon, ihan valtava kuhmu, että se yrittikin ohi varmaan. Kyllä, toivottavasti joo. Matti ja Timo joutui nyrkkitappeluun siitä, että Matti yritti tuoda vihanneksia bussiin. Tämmöisiä näinkin merkittäviä aiheita oli, riitti semmoiseen valtavaan tappeluun. Joskus Siilijärven keikan jälkeen Toikamakeni sidottiin muistaakseni käsiraudoilla Siilijärvi Helsinki-matkan ajaksi bussin ovea, tosin siis sisäpuolelle. Kuitenkin sisäpuolelle. Hän oli hivenen ambivalentis olossa. No mistäs hyvät ideat sitten yleensä syntyy? Jaa, pakosta tietysti. Siitä, että on tehtävä jotain, että on sovittu, että tehdään jotain, niin sitten täytyy tehdä jotain. Kyllä deadline on paras muusa. Oh, niin se vaan on. No, mun mielestä niin kuin se, että oltiin paljon kimpassa silloin alkuvuosina, silloin se syntyy siitä, että ollaan niin kuin yhdessä. Ja silloin ne asiat mahdollisesti ehtii jalostua johonkin tyyliin. Ja niin kuin me tehtiin biisejä tai sitten näitä sketsejä, niin silloin se tapahtui. Ne porukka tuntee toisensa aika hyvin. Ja silloin ne toimii vähän toisin, jos vaan lyödään joku ryhmä yhtäkkiä kasaan jotain pisteohjelmaa varten. Joo, ja siis mehän tehtiin todella paljon duunia siis näiden ideoiden, jos puhutaan TV-ohjelmista, niiden parissa. Ja silloin oltiin kyllä aina selvinpäin, kun sitä työtä tehtiin. Se on raakaa työtä, siinä ei voi hyvin raadollistakin itse asiassa kehitellä niitä erilaisia sketsejä, mutta tietysti se, että onnistumisen tunne sitten, kun se toimii, niin on todella naasta. Oli se idea kenen tahansa. Missä on sitten ollut kaikista mielekkään, missä median välineessä tehdä töitä, radio, telkkari vai sitten ihan toi keikkailu tuolla ympäri Suomea? No musta tuntuu, että ne on niinku tukenut toinen toisiaan koko ajan ja se piti porukan ja bändin hengissäkin nimenomaan, että oli niinku eri lähtö, että ei ollut pelkästään televisiossa esiintyvä ryhmä, ei pelkästään, niin kuin alkuaikoina vähän radioakin tehtiin Radio Cityin, ei pelkästään sitä, eikä nimenomaan pelkästään niin kuin live-bändi. Että kyllä se oli erittäin toimiva ratkaisu ja se toi vähän elantoakin, vaikka se mitään kauhean isoa niin kuin miljonäärin tuloja. Suomessa on aika hankala elää tämmöisillä jutuilla kovin leveästi, mutta tämä se piti niin kuin jollakin tavalla, että se oli aika monimuotoista. Joo, se on varmaan totta. Kyllä tietysti siis, kun itse mielen itseni enemmän kuitenkin näyttelijäksi, niin kuin tämmöiseksi, niin kyllä se TV-ohjelmien teko oli helvetinkin. Kyllä se oli mukavaa puhua.
siinä niin kuin opeteltiin sitä niin kuin radiossa ja sitten vähän TV:ssäkin. Ja sitten kun siinä rupesi kehittymään ja niin kuin koko porukka ja saatiin sitä ajatuksesta kiinni, että sitten kun saatiin niin kuin sellaisia niin kuin todella toimivia puolen tunnin ohjelmia tehtyä, niin on, kyllä siitä tuli hyvä fiilis. Pitäisikö Suomessa olla sitten enemmän tämmöisiä monimuotoisia kokoonpanoja, jotka tekee vähän joka lähtöä kaikenlaista? En mä tiedä, pitäisikö olla, mutta jos on syntyäksi, niin sitten syntyy. Ei ne väkisin ei synny, mutta eikä sillä lailla perustamalla, niin kuin, vaan että sillä lailla, niin kuin mekin vietettiin niin paljon vapaa-aikaa Kimpassa, että se oli sellainen sen tapainen toveriseura tai kaveripiiri, mitä nyt myös näin, niin se on juttu. Voisihan nyt olla, mutta nyt esimerkiksi tämän telkkarisketsisarjojen tekeminen on vähän hankalaampaa, kun rahoja on pantu. En mä tiedä, minne taivaan tuli. Ei nyt sanota taivaan tuli kuitenkaan ikävästi. Ai niin, Väänäselle. Kari Väänänen on vienyt kaikki rahat. Meidän rahat. Kari Väänänen on vienyt meidän rahat. Joo. Mutta sillä lailla, että me itse asiassa, mistä linnut lopulta syntyi, niin sehän oli niin kuin sattuma. Me oltiin kaikki kavereita, jotka oltiin tunnettu tuolta Ylioppilasteatterista. Siellä harrastettu, puuhasteltu erilaista ja sitä kautta siirrytty sitten vanhan kuppilaan mietiskelemään muita juttuja. Että siis kaveriporukka rupesi kehittelemään älyttömyyksiä, mutta sitten yhtäkkiä sitten tulikin duuni. Että kyllähän siinä oli sattumalla hirveästi tekemistä, ketä siihen niin kuin tuli. Ja siinähän pyöri kaikenlaista muutakin porukkaa. Et siis oli myöskin niin kuin pitkä rivi, jotka sitten luonnollisesti jäi pois. Mm. Että ne ei niin kuin todella synny niin kuin ihan niin kuin tosta vaan kyllä siinä on monella tekijällä. Siis lähinnä se, että me oltiin frendejä, että haluttiin tehdä Kimpassa juttu. No se on ihme, että ollaan vieläkin näiden vuosien jälkeen. Me ollaan itse asiassa aika paljon Miksankin kanssa tekemisissä. Joo, se on yllättävää. Pois. Me oltiin pitkään bändistä tietysti pois, että linnusta siis, että sekin selittää jotain. No meinaatteko nyt sitten vielä jatkaa yhdessä elämän loppuun asti? No kyllä, me varmaan jotain tässä puhastellaan. Kyllä, jos ei muuta, niin käydään sitten rollaattorikorista pelaamassa. Kyllä, niin on. Se on meidän yhteinen harrastus. Ja muistetaan erityisesti tämä, mikä meillä tämä syöttö on aina riski. Niin, kyllä. Kyllä. Huonommalla ei kannata syöttää. Ja se täytyy muistaa aina, lavalla röyhkeys on poikaa. Kyllä. Pitää ottaa tilansa. Joo. Sitä ei anna, jos se otetaan. No mitenkäs joo, teidän oma elämä on muuttunut siitä, kun te olitte kolmekymppisiä, kun teillä on 30 vuotta Lapinlahden linnuista, niin mitäs siitä, kun te olitte itse kolmekymppisiä pojakolttiaisia? No ei, sinne tukka on vähän. Niin, onks muuten? Ihminen ei näe ollenkaan omaa vanhentumistaan. Se kuvittelee olevansa aina juniori kenties jollain lailla, vaikka fyysisesti on rappeutunut lähes tunnistamattomaksi. Niin kuin Alepan jonossa pari viikkoa sitten eräs rouva takka. Onko se liinoja? Äänestä tunnistin. Onko sulla mitään tämmöistä, mistä olet huomannut muuta kuin tukasta, että ikä on tullut lisää? Ei, en mä tiedä. Siis ehkä kävely on vähän hidastunut. Teipä oikeastaan muuta. Yritän, tärkeintä olisi pitää mieli virkeänä, että pystyisi niin kuin säilyttämään tämmöisen niin kuin avoimen maailmankuvan, eikä katsoa taaksepäin ja ajatella sitä, että kyllä ennen kaikkea oli paremmin. Ennen kaikkea oli helvetin paljon huonommin, ainakin asui ihan saatana huonosti, ei raha ollut koskaan. Niin. Ihmeestä sitä niin kuin pystyi elämään siihen nähden, että ei ollut yhtään fyrkkaa, kun ei ollut missään töissä.